siinä. Okei, 16 rajalle. Räikkönen. Räikkönen vastaan Sukunda ja Sukunda tämän kamppailu vie nimissä ja sitten pääsee niin... Saperille. Takaisin Suoraniemelle, joka on jaetulla sijalla. Paras Pepo maalintekijä. Tällä hetkellä Sakri puskui yli. Thank you.
Kusimov jälleen rakentaa peliä. Hyvä syöt. Lappeenrantalaiset ottelun aikana suorittavat, siltä nimittäin vahvasti näyttää. Nyt tulee vahvasti. Tämä on vähän olemassa mennä, kun voi olla kiva, että puolustustehtäviä ja puolustusvelvoitteita keskialueelta omalle kohdalle tulee. Sukunda! Sukunda kenttä pintaan. Ja seuraava kulma potkuu.